täälläkin meidän tekee Rigway, Raceway. Mennään sinne. Me mennään. Ehkä ei kukaan ottaa. Näin tänne. Mut joo. Mä teen Fortti-video tänään. Neljä. Mun kaverin synttärit on, oliko se 7 päivän päästä. Niin 7 päivän päästä mä haluan saada 40 tilaajaa ennen sitä. 71 viikon. Mutta ei haittaa, jos ette, että haluat ilmaa. Mut jos mä teen vain semmosia videoita, laittakaa, johon voitte, kommenttiin, mikä toinen video voisi mä tehdä. Mun nimi on sitten Kevin. Kato. Mitä mä sain? Firebender. Ja vielä tästä snipu. Ja vielä tästä. Tää haaste on. Mun pitää saada kaikki mytekit ja voittaa näillä kaikilla mytekkeillä. Eli mä en voi rikkoa mitään ilman näitä mytekkiä. Ja epikit on sallittut. Eli mä voi ja pumppua saa käyttää. Mut ihan sitten on huono. Niin. Sano, että on vesibender. Mä yksi vielä. Et mulla on kaikki. Yhdessä matsis jo. Ihan 2 minuuttia pääs jo. Katsota. Onks tolla heijo? Asetta. Se, mitä mun tarvii. No joo, mennään nopeutta tältä se asetta. Et mä vois. No, se on tos helppoona. Helppoa, miksi kaikki yrittää tulla mua päin, jos on sitten ne heti häviä. Okei, otetaan. Kaikki, kuka ei ole vielä nähnyt mun auto. Se on skorpion punainen. Ja ei ole kaikki boostit kanssa vielä. Pampun takaa. Defaultti. Tällainen pikku defaultti yrittää voittaa mua. Mut joo. Tää on super helppoa. Pum. Heti mä tuun takas. Pum. Heti kauan mä saan kaikki mytekin. Tiputtaa mun pumpun. Ja yritetään etes voittaa. Jos ei voiteta, niin että yritetään parempaan, mutta ei mikään 10 tai top, niitä vähän enemmän, joo vähemmän. Oho.
Okei, hyppätään. Pum. Pum. Sitten mä sain epikki pumppuun. Okay. Ei paha, mut hei toi banaana. Mä en ottaa sitä. No mä syön sitä. Koska nyt mä pääsen tästä ylös ottamaan sitä hiilata. Mennä. Mulla on sitten semmonen, että se ajaa itse ja kävelee. Joo, etsitään. Onko se tuolla? Ok, ei kaukana, mut aika hirveä. Niin kaukana. Miten tossa on vettä? En lada, koska se on ihan turhaa. Onko 5 damakeetta? Ei paha, mut samalla surkee mennä vähän. On pakko vähän mennä kauemmaksi kuin se. Koska se tulee koko ajan. Tää on se, mistä mä vihan eniten. Ihmiset vain seuraa ja... Oi! Ok, mä menkö. Ei ollut ehkä niin fiksoidi. Mulla tarvii niin nopea päästä karkuun sitä, että mä pääs sitten niin kauan siitä, että mä vois chillata vähän aikaa. Jes, pilasin sen, että se ei voisi. Hyvä, että on sillä kestää. Lipsahtan sitä alas. Nytkin se on ihan pilassa. Ja sama nytten tapetaan.
koska no ei se ole ihan pilas, mutta edes mä saan. Mikä? Miten viitos on, mikä se sitten? Mä en edes pysty mennä tästä. Tää on vieläkin mikä asia. Voiko kukaan selittää? Miten? Miten? Dash. Ok, mutta se on täällä alhaalla. Still playing. Hyvä, se ei osunut muhun. Joo, se ampus aika huonoksi mun auton. Että mulla pitää nyt mennä vähän karkuun. Kolme. Ei pysty. Mennä karkuun! Joo, morjesta!